sen nimi, vaikka se on Aivan sama. aivan sama. Aivan sama. Miksi mä oon veneessä? Miksi mä oon mun omassa veneessä? Puhuu ehkä. Okei. Ajaa, mä löysin sut jo sun maasta. Löysit mut. Löysin sut jo. Pitkästä aikaa Mike lähtiä. Mulla ei lagaa yhtään. No älä ei mullakaan. Hei kato, parkour! Oh, näitkö? Se oli nopea. Joo, mä parkkoon. Mitäs teit tänne tämmösen jättimäisen chestihuoneen? Sä laitoit sinne niitä chestejä. Moro. Itse laitoin ne chestit ja sanoit, että teit tämmösen chestihuoneen tänne. Joo. Mut miksi sä teit tämmösen vitsin huoneen No kun tänne? sun pitää tehdä siitä semmoiset rappu sekä isolle semmonen iso place. Miksi sä et tehnyt vaan villasta, mustasta ja valkoisesta? Villasta. Niin. No mitä järkeä siinä on? Saaks mä tehdä silleen? Tee. Koska 75. Tää on niin hieno rakennus. Niin hienoja rakennuksia. Ei vaan nää ihan sikarumia. Toi varsinkin. Pelle. 18 tonnia. Ime sinä poika kusista pongia. Okei. En kyllä ime. Hetkonen, miten täällä... Hei! Leikitään, että mua ei ollutkaan siellä. Mennään mun isoon persekuoppaan. Hienot lasit. Etkö sä rakentanut miksi sä tuohon veteen rakensit? Mä ei majakat vedessä oo, kun on rannassa. Ihan sama. Niin hieno place. Kaivetaanpas tänne. Ei kaivetakaan. Kaivetaan jo ihan pohja. Ei, kiitos. I can see you, motherfucker. Mistä on seittiä? Mä näkisin. Tossa. Tää on hyvä. Tylsää. En voi muuta sanoa kuin, että tylsää. Mutta miksi mä en puhu ollenkaan? En mä tiedä. Sä Mä menin ihan mykäks, kun mä aloin rakentaa. Ja sit sä niinku kuvaat vielä samalla silleen. Niin just. Hmm. Kaikki on silleen... Joo, näin. Tästä oli pitkä hiljainen hetki. Molemmat on hiljaa sillä Mä olin yhdessä vaiheessa silleen, että... No kai me sit ollaan hiljaa, jos ollaan hiljaa. Kato, mäkin osaan parkkoilla. Just mä Hitsi, mä laitoin hutinta. Hitsi, mulla on hyvä parkko. Hitsi, mä kakkasin housu. Hitsi, täällä on pelissä. Missä? Tuonne possu alapuolella. Alapäässä. Kattokaa nyt sen munakruvat kasvaa. Missä se on se tuolla? Onko sen, ei kun nää räkä tullut yhtä olemassa? Onhan, ei kun onko? Noi, meinasin mennä Eemelin terään. Joo, ei oo yhtään kasvanut paitsi tosta vähän semmonen. Vitsi, mä pidin jotain pelleilmettä naamassa, niin miten näin? Onko se joku pelle? Joo. Tuonne taakke pitää kasvattaa ihan sairaasti tätä sitä koko taka, kun tämähän on tämmönen takaveikko. Niin. Sori, kun mä vaikutan ihan tylsältä. Keinot, okei. Sori, kun mä vaikutan ihan tylsältä, kun mä teen tätä majakkaa, niin mä joudun olla vähän mykkänä tästä. Sä oot niin... Mä oon niin Sä oot dramaattinen. niin mykkä, herra.
Mä oon niin mykkäherra. Mykkäherra. Nyt sun nimeksi nimetään Mykkäherra. 5/5. Hehe. Mitäs täällä voi alleakin rakentaa? Moi, miten menee? Mun nimi on... Ei edes jännä. Kuvasit jo 15 minuuttia sitten. Älkää ikinä seuratko ES Jonnea YouTubessa, jos hän sinne... Eiku ES Jonnea. ES Pappaa, jos hän sinne pääsee. Niinpä, se on ihan satana. Eikö täällä pitäisi hiuksissa olla vähän vauhtiraitoja? Valkoisia vauhtiraitoja. Miksi kalsarissa pitäisi olla vauhtiraitoja? Mennään piiloon. Mennään hyvää 5/5 piiloon. Näin. Semmonen piilo, että sä oot jossain seinän takana. Onks se stalkeri? Miksi mä tänne? Vois ottaa jossain videossa cheattejä vähän sen. Mut eikö se oo kielletty? Ei oo, kun mä cheataan, niin mä oon cheateri. Sitten tiedätkö mitä niissä cheateissä on tää, tiedätkö mikä? Hei, kato se. Sneaking. Et pystyy olla kyykyssä. Varmaan. Sitten siinä on zoomia ja kaikkea tämmöstä jännää. Se ei oo vielä valmis. Sinne pitäisi olla joku valo. Niinhän mä sitä teen. Iso valo. Ihan toi meidän pikku, sanotaan nyt mereksi, niin ei se nyt niin pieni oo. Kaikki ovet auki. Auki, ei kun mikä se on, aukien ovien päivä, okei. Se on. Miten me rakennetaan? Vois rakentaa api. Onks nyt tarpeeksi hyvä majakkavalo? Herra Jumala. Se on aina pieni. Se on aina. Nyt se on tähtineessä. Joo. Miten me nyt rakennetaan? No, alkaa käydä tylsäksi. Ei rakenneta mitään. Miten me nyt rakennetaan? Miten ois jättimäinen hamppari? Ja rakennetaan nyt se jättiläinen TNT. Aloita se joku, mä teen tätä majakkaa vielä. Tarvitaan punaista, valkoista ja mustaa. Ja keltaista. Ja ruskeita. Ohoho. Ohoho! Olen mikkihiiri, okei. Okei, sä oot mikkihiiri, mut mä oon kikkihiiri. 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 Ei räjäytetä, kun tehdään jättiläis TNT, joka ei tuu näyttää hyvää. Muuten sanoit sanoa sen joku jonne jutun Mä sijoilla. oon sanonut sen jo. Niin mut alussa. Vai Mä sanoin sen. sanoitko? Miten sä nyt siitä voit muistuttaa? Se meni vähän sekaisin. Kuitenkin mä sanoin sen. Puoliksi. Tänään on värinä päivä, vaikka me ei paljon tehdä muuta kuin istuta ja pelata. Tänään on värinä yö. Paljon kelloa. Varmaan 5. Ei joku 1:53. Aika viin. Aika hyvä. Aika hyvä. Aika hyvä piiras. Aika hyvä. Jaha. Poker face. Poker face. Okei, tää on vähän liian pitkä. Mikä toi oli? Okei, tää on vähän liian pitkä. Ei! No, saa kelvata. Tää nyt saa kelvata. Se kelpaa, niin se saa kelpaa. Satana. Tana saa. Tana. Okei. Yeah, mother. Fucker. Siis. Voi vittu, miksi mä en osaa rakentaa? Voi vittu. Vittu. Vittu mage. Ei täällä oo ketään makea. Miksi tää on vittu mage? Mä menin taas ihan mykäks, kun mä tein tätä. No mä vaan pälätän tässä, kun mä rakennan TNTtä, mikä on tosi huono TNT. No ruma, en enää
rakentaa. Mä tein joskus PS3 kaverin kanssa ihan saatana iso. Voiks tee oo peliksi? Tänne voi mennä, mutta hirviötkin suojaa. Tänne majakkaan. Miksi täällä tulee yö? Vaikka ollaankin Hei, tähän viimeisen kohtaan tulee punainen risti. Tänne vitsin majakan päälle. Tuu kattaa. se on melkein sydänkohtauksen koatunut. Kato tää majakka, tää on niin 5/5. Mutta nyt kun mä teen täällä teet. Se on mun mielestä ihan sama miten käy. Okei, tää on... Joo. Jätetään se joskus. Tehdään se sit joskus, koska mä en tykkää tosta. Tehdään näin, tehdään. Kuulkaas, tehdään se joku toinen kerta. Mikä? Joten tämä teette, koska tämä on aivan persettä. Suunnitellaan ensin, mitä pitää tehdä. Mitä me tehdään? En mä tiedä. Tuu kattoo tää majakka nyt. Sisältä, ei nyt ulkoa. kun mä poltan tätä. Poltan. Mä poltan tupakka. Ja mä sytytän tästä. Tulee. Sytytän, tulee. Tupakka. Tiedätkö mikä tässä on huono juttu? Tässä ei näe sitä lampea. Moi. Atsma piippu. Astmapiippu. Niinku atsma. Atsimantti. Ehdotelkaa tonne alas kompareittiin, että mitä mun pitäisi rakentella täällä ton hanta. Mä en pääse tos mistään läpi. En edes ovista. Mitä sä teit tälle teidän teille? En mitään. Sä laitoit mestat päällä. Mä oon liekeissä. Katsokaa, ootas. Nyt mäkin Mä olin oon liekeissä. Smoke weed with it. Sammu, jumalauta. Sammu. Jos mä sanon, että sammukaan, niin jumalauta sammukaan. Ei. No niin, nyt se on hyvä. Vois kirjoittaa tänne, että ES. Ihan pari. Tän pitäis olla E tässä näin. Ihan kohta tää tästä näin E. Silloin kun mä sanon, että se on E, niin silloin se on E. Olisiko 2 blokkia? Mites se Master Kenny? Tuu kattoo ilmasta. Tässä näkyy melkein kaikki. Mistä? Ilmasta ihan tästä niin korkeudesta. Kato mun kuva. Varmaan. Mä nousin täältä kulmasta. Voi vitsi. Vähän laskee, niin. Näetkö toi Smurfi on ton kukkulan voittajan? Vähän se näyttää hienolta. Mä menen vähän tänne päin. Noniin. Ei. Mun pitää mennä tänne. Onko se siellä kanalalla päin? Mennään sinne. Siis niin kanalaan päin. Ja sit vielä. Hei mä näen sut, ei sinne! Siis tänne. Tästä näkee hyvin näistä kanavalla. Mut sä et enää kunnosta Smurfi. Näkyyhän. Tästä jostain. Mut siis katot niinku tosta. Vähän ihan pikkusen yli pilven. Siitä. Katot tästä kohti. Oikeesti nää Tästä kohti. kasvaa täältä. Kerros kattoo siltä tyypillä kasvanut hampaat. Ei kun hampaathan sillä pysyy tuolla siellä.
Mä menin mun ansaan ilmasta. Mä vaan näen, kun sieltä tippuu tyyppiä. Miten tuo räkä kasvaa noin paljon? No katsoppa tälle sen suuhun. Mä laitoin sinne sitä vähän. Miten se on Mä kasvanut? jäin taas jumiin. Mä pierasen. Okei, mä viitin, koska videolla. Ainahan se. Videoilla. Eikä muuten. Hadouken. Mä en pääse ovesta ulos, jumalauta. Hei, mä tein sille rakkulan suuhun. Oota. Eli? Rakkulan suuhun. Pitäisikö tähän tää peli, joka taittuu sen suuhun? Ei. Rakkula suuhun. Missä mua katsoa selkeä? Rakkula suuhun. Kannattaa välillä katsoa, kauan sä oot kuvannut. Oota paljon. Mä oon 15 minsaa. Mä oon 16 minsaa. Timantit on ikuisia. Mä tein sinne känsän tänne se suuhun. Tuossa kohti on känsä. Ei näin. Siellä on soihtus, on känsä olevinansa. Hei, oot. Entäs jos? Hei, pitäisikö piirtää jättimäinen Patches Duty-mänistä? Duty Man. Osaatko sä tehdä se? Koska mä en ikinä melkein ole kattonut Duty-mäniä. Harvoin kyllä katsoin. Mä menen tonne veteen, joka on sun Joskus mua kiinnosti. Nyt täältä puuttuu yksi hammas. Mä hakkasin siltä yhden hampaan. Nyt se näyttää oikein hammasveijarilta. Otan vielä tuolta toivo. Nyt se on hammasveijari. Mitä? Ai jaa, tässä on toi Diamond, joka sä et tuu näkemään mua tän päältä. Kato. Uimahyppy! Täältä on vähän tai näitä, mitkä nää on? Huussit. Oliks toi Allu? Tai just laiskas. Kyllä mäkin osaan. Hymyn merkki. Tää on niin 5/5. Hei, miksi täällä on hämähänkin seittiin sen pään päällä? Mä laitoin sinne. No olisiko sen sisällä vähän? Hämpäähäkkiä seittiin. Meillä on osa videosta jo mennyt tässä härjöilyssä tän ukkelin kanssa. Kauan me menettiin vielä häröillä tästä. Viedäänkö sitä päällä? Mun on ihan pakko käydä vessassa. Mä sipsit tähän kauhean. Käy sen vessassa, niin Älkää välittäkö, kun se... Mä pidän sun puhelin tossa hereillä. törmäsi Aatuun. Mä otan ton tosta pois, noniin. Missä sä oot? Siis nyt mä voinkin näyttää tossa Eemelin ruudulla, että mun silmät, ne on nykyään tollaset, mutta ne oli ennen hienommat. Ja niin. Mutta se varmaan tulee näkyviin, jos mä saan editorin, niin Eemelin ne... Tai siis jos se lähettää sen mulle ja mä saan editorin, niin... Sitten tietty te näette mun silmät ja mun ukkelin, mut ukkelin te näette takaa, eli se on Creeper, Timantty Miikka kädessä. Koska mulla on nyt se on hämähäkin sitten. Nyt on tätä linttiä. Älä sano, älä syty silmä, älä jumalauta syty tuleen, saatana. Joo, mä joudun pitää koko ajan tuota puhelinta hereillä, joten mä tässä yksin pälähtelen. Elikkäs nyt kuvataan vlogia. Minä olen joku Jonne ja... Oho, meni. Nyt leikitään, että mulla on se tikku kädessä ja mä kuvaan. Elikkäs, no niin, terve tässä kaikille seuraajille taas ja miksi mä sanon se uudestaan. Mutta joo, elikkäs tänään vlogin aiheena olisi Minecraft. Elikkäs tässä näette hienon Minecraftin taustan. Olen tietty Minecraftin joku creeperi, hieno se suu, oikein Timantty Miikan kerran, joten niin. Mutta ehkä vaihtetaanpas kuvakulmaa näin, että mä oon tässä ja sä oot siinä, mutta sä kuvaat vaan mua. No niin. Elikkäs tämä on parempi kuvakulma.
Elikkäs tämä on Äijät YouTubea. Masteri nappaa, tietenkin mun nimi lukee tossa. Noin hienosti. Mitä mä en ole nähnyt edes. Täällä on vähän hieno Minecraftin tausta. Tuolla on mun hienot lasit ja possu. Tuolla taustalla mä vähän siirryn niitä, näette tuolla ton possun. Siellä niin näkyy possu. Ja tietenkin minä näyn siinä. Lähti laturi irti. Ja jänee, joten minä olen tässä. Joku Jonne, tai no Minecraftissa Masteri nappaa. Mut mun pitää vaihtaa mun nimi vielä. Se joku Jonneksi tai joku Jonneksi. Elikkäs se olisi moro. Onks mulla kaikki okei vai? Kunhan et tuu lähemmäs. Älä tuu lähemmäs. Älä tuu lähemmäs. Miks mä sullun? Ei! Autakkeni! En. Homo. Okei. Sä jäät sinne. Joo. Moikka. Joo, elikkäs mä putosin tänne, joo. Minä tekee kosto tolle Masterkenille. You're no hero prize. I have a hero prize. Voimat. Mun pitää mennä tänne näin. Joo, elikkäs tässä kävi näin, että minä palan. Ei vaan en mä palaa, vaan toi palaa. Tai paloi. Jatkaaks jostain se palaamista? Ei. No, miksi mä oon oikeesti? Mä oon oikeesti ihan sekaisin. Mä pelätän täällä oikeesti jotain ihan yksinäni. Ei. Mä aina jo. Noniin. Nyt mun ois tarkoitus vähän rakennella jotain. Ehkä meidän pitäisi rakentaa lapio niin kuin tästä tuolta takaa tonne. Se on ihan ok, mut nää. Ei nyt jakseta sellaista ruveta tekemään. Mä teen sen varmaan sitten ei-videolla. Niin. Tästä tulee tänään toinenkin jakso. Mut nähdään ensi videossa. Moro. Tosissaan, lopeta se saatana video. No. Kaikki Emelin katsojat, minun videoni seivaantui. Joku Jonnen video seivaantui. 22 minuutin video seivaantui. Ui juma. Se on uusi ennätys. En ole ennen. Olen oikein sillain innostava raikuva, mutta mikä muskin jo. Niin se on se. Joten perfect. Älä nyt sano, että sä taas kävelit sitä ovea päin. Arvaa mitä, mulla se mun kännykkä seivasi 22 minuutin videon. Se tallensi sen. Arvaa mitä. No. Tuolla sairaan pimeänä, mä törmäsin oveen ja kolmas. Saimme Mikä se kolmas olikaan? Mikä se kolmas olikaan? Onks tää video vielä täällä? Joo, se on hyvä.